Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temessu täällä, tervetuloa seuraamaan meikän ensimmäistä videota tästä Star Wars Battlefront 2. Mä tosiaan striimailin tuossa pari päivää sitten tätä, mutta tää on sille virallisesti ensimmäinen video tästä Battlefront 2. Mä ostin tämän alennuksesta, maksu 35 euroa, en tiedä, että onko se enää alennuksessa, kun tätä videota katsotte. Ehkä se vielä on, kun tää video niinku tulee sinne YouTuben puolelle. Mutta me katti tää Boba Fettin, mikä liian mä en oo tosiaan seurannut Star Warsin silleen kunnolla, että mä tietäisin näitä kaikki hahmoja. Ja no niin, nyt me pelataan Heroes versus Villains. Eli sankarit vastaan pahikset, niin sanotusti. Mä oisin ottanut perinnäkeisarin niin sanotusti, mutta sitten kun mä kokkelista ne ei oikein onnistunut. Aha, hoppi. Han Solo. Come on, se oli minun tappo, veit minun tappo. Ja jos haluatte nähdä lisää videota tästä Battlefront 2, niin jättäkää tykkäys vaan, niin tiiän sitten. Wow, mulla on mä en yhtään tykkää niinku, kun pitää ampua. Mä tykkään enemmän näillä, kun pitää valomiekolla alkaa räiskimään, kun tappelemaan, koska ne on paljon helpompi. Ei tarvitse edes tähätäkään, kunhan vaan huido siitä vihollisten suuntiin, niin sitten. Harmi, ettei pysy tähtämään. Hei, come on. Hei. Ja voin sanoa, että mä en ole hyvä tässä pelissä, sitten mä hommaan seuraava kohde. Tässä on siis tässä pelissä tarkoitus silleen, että niin kuin sankari tästä on pahiksi, niin yksi valitaan kohteeksi sitten kun vastustajassa on vaikka tapettuu sut, niin sitten ne saa niinku pisteen. Mitä Vayner? Joda. Haha, onneksi mä pystyn tekemään näin. Halleluja. Autsista. Hei. Oh no, come on. Sooloilija. Onko tuohan soolo, joo. Mä katsoin oikeesti niinku tuossa muutamia päiviä sitten, niin mä katsoin Star Wars The Force Awakens, koska mä en niinku oo kattonut, kun vasta tänä vuonna sain aikaiseksi kattoo se elokuva, oli kyllä hyvä. Pitää kyllä katsoa sitten se The Last Jedi. Vielä, kun sehänkin on niinku julkaistu, mutta come on! Hyvä, kun mä en näe mitään. Mitä? Oho. Pitää emmettä, mitä mä katsoin, että sillä oli enemmän. Eikö niinku se regeneranua helti tai noin hahmoa, mä unohin. No, mä en oo tätäkään pelannut nyt pari päivää. En oo pelannut paljon mitään pari päivää. Vähän meinaa olla ruosteessa. Mitä ihmettä tapahtuu? Ei, mitä? Apua, ympyrästä. Oi jee. Otetaan vähän tätä no, joo, hyvin regeneraseltit. Kun mä en osaa pelaa. Mulla onnistuu pimeällä puolella niinku Dark Maulilla niinku pelaaminen, mutta se oli jo varattu. Autsista! Mitä tää tekee? You will be the next target Ripperinos. Ja me ollaan näin lovit. Aha. Ai! Ehkä mä vähän pysyn taaempana, koska mä oon kohde ja mä tuun kuolemaan, koska mä en osaa pelata tällä. Come on, lennä! Oikeesti mä painoin sitä, että se laittaa rakettiripun, mutta siis tuo niinku stunnaa vähäksi aikaa aina, kun ne hyökkää sun kimppu, niin sä et voi niinku tehdä paljon mitään. Joka on vähän ärsyttävä. Mä oisin katsoa, että oisko mitään muuta hahmoa auki. Noin. Mä oon niinku unlakannut to Luke Skywalkerin. Sillä on onnistunut ihan hyvin tällä valoisalla puolella. Aha, sitossa. Oi, mä saan mun ekan eliminein. Eikö hetkinen? 6 elimineissä, miten mulla on 6 elimineissä? Ne varmaan lasketaan. Joo, siinä on tuossa alhaan näkyy 5 assistia ja 1 elimineissä sille.
Okei, okay, seuraavasta kerrasta, niin kun mä kuolen, niin sitten vaihetta. Tai katsotaanko jotta. Joo! Pikkusen on tulivoimaa. Come on, se vei mun tappo. Se oli mun tappo! No tää on mun tappo. Yes. Aha, siitä. Oi. Mä oon väärä nappi. Ei oo. Autsista ei saa. Halleluja. Kun tää Jora pystyy myös blokkaa näitä. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ai kun jää, kun tää rei. Tää reiska. Tää niin reiska. Apua. Auttakaa nyt, Herran Jumala. Ei. Se on aika hassu, kun pelaa niinku silleen normisti, että pelaa ihan niinku noilla sotilailla, niin sitten kun yrittää hypätä, niin ne ei tee mitään semmosia super isoja hyppiä. No tää ei pysty tekemään mitään super isoja hyppiä, koska tää ei ole mikään jedi kaltainen. Come on! Siis en mä voi tehdä mitään, kun vielä kattoo tuossa edessä, mä en voi paeta mitenkään. Demetsu Place, maailman surkiin Star Wars Battlefront-pelaaja. Wittuu! Kun mä ostin tämän yhtenä päivänä, niin... Come on. Niin, mitä mä olin sanomassa, kun mä ostin? Aha, me hävitti, no. Ei kun niin, mä oon vaihtaa hahmoonkin. Hupsis. No, otetaan vielä yksi. Tällä kertaa meillä pitäisi olla... Eikö se mun mielestä mennä ihan järjestyksessä, että kun pelaa tämmöstä, niin eka on sitten pahikset, sitten sankarit, pahikset, sankarit. Että sille. Se on aika hassu, että mä en ikki. Mä pääsin silloin, on päässyt, kun mä ostin tämän, niin sitten seuraavana päivänä, kun mä laitoin sen latauksen ja sitten seuraavana päivänä aloin pelaamaan, niin mä pelasin sitä 6 tuntia silloin tätä. Ja mä olin niinku listoilla melkein joka kerta. Ihan sama monentena, kun olin silti listoilla. Ja yhden kerran oli ykkösenäkin listalla, mutta sitten kun mä striimaan tai kuvaan tätä, niin sitten se on... Sitten tää peli ei yhtään niinku auta mua. Ei auta. Mä päästän ihan just level 14. Tänne. Reisko. Yoda. Luke and Finn. Se vaan niinku jäätyy, että mä sanon, nyt en vaan sanon tästä reiskaksi. Koska reiska. Mulla on niinku mun suosikki näistä pahiksista. Oikeesti sillä on onnistunut aika hyvin meikä. Ah, mä pidän tästä kun pystyn näin hyppimään ja... Sitten... Ah, tulee muistaja kun mä pelasin PS2 semmoista Star Wars peliä kuin Force Unleashed, kun se oli. Mä pelasin sitä ykköstä, niin se oli todella hyvä. Mun oli tarkoitus ostaa silloin sen kakkososa, mutta sitten mulla unohtui se kokonaan ja kun tuli tää... Eikö se ollut PS3? Mä en ihan varmaan ole. Jotenkin musta tuntuu, että se oli PS3. No en voin olla väärässäkin, mutta kumminkin. Terve vain, Reiskala is here. Wow, mitä? Herra jumala. Mindtrickejä. Otappa, oh no. Mitä tapahtuu, mitä? Wow, väestöliikkeet. Haha, hyvä. Yeah, this is the teamwork. Me täytyy olla häviöllä nyt. Oh, come on, melkein. Mä malta ottaa, mä pääsen niinku kattomaan se. Noni, kattomaan se. The Last Jedi. Okei, mä oon seuraava kohde, nyt suojelkaa. Tässä pitää olla tiimityötä oikeesti, että... Noni. Mikä on seuraava? Pitäis pysyä mahdollisen ja lähellä. Ah, come on, se oli minun. No en mä... Hei, wow, Maul. Maul. Se on seuraako, ei se on ihan varmasti seuraako, ei se muuta juoksis noin vaan pakoon. Tuppa tänne. Halleluja. No niin, mä arvasin, että se on seuraako. Ohi. Kattokaa, meikähän sai sen ihan. Nice one. Tietää heti, että jos tyypit juoksee poispäin, niin... Se on heti se kohe. What?
Joskus tuo on vähän huono, että kun taistelee jonoa vasta, niin ei mennä nähdä, kun se on niin pieni tossa, tuo jono. Where are you? No come on, kierrit sä just. Okei, meidän pitää Finniä. Wow, ei! No! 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 Aa, oh, come on! Halleluja, mä oon seuraava kohde muuten. Mä oon seuraava kohde. Mun pitäis vaan... Oho, mä sain se! Mä sain se! Jes, kiva! Morjentes vaan! Ei! Väistä. Pystykö mä... Okei, mä pystyn niinku torjumaan tällä. Okei. Kun jotkut ei niinku osa silleen torjua tällä valomiekalla, vaikka niillä on semmonen. Aha! Haju! Nyt lähtee! Ei! Apua! Jes, hyvä. Tää menee ihan loistavasti. Heti kun valomiekka liian, niin heti onnistuu. Ei tää! Apu! Come on! Tää on oikeesti mun mielestä parempi tää Heroes vs. Villains tässä kakkosessa kuin ykkösessä, kun siinä piti niinku... taistella niinku sotilaillakin ja sitten ootte, että sä saat sen Hiron niinku. Mutta nyt sä voit ihan vapaasti vaan kuolla ja sitten sä oot... Sitten nää niinku kaikki herot vastakkain vaan... Torjutta niitä säkelee. Sä muuten jäädytät mut ihan varmasti. Oh no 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 no. Kuka se meidän? Aha, taasko Finni? Finni! Yes, hyvä. Aha, mä oon seuraava kohe. Okei. Okay. Nice. Kiva tietää. Nyt tämä Sololia ja Finni suojelkaa. Hei tuolla! Hei, come on! Toi Jeesusta! Hyvä. Mulla on 2 tappoa ja 5 assisti. Okei. Okay. Come on. Se oli melkein mun tappo. Melkein. Noniin. Oh, mehän voitetaan tämä jopa. Ellei me kustuta ihan totaalisesti. Nyt lähtee. Wow. Yes. Jee, yeah, mun 3. tappo. Ai. Ei tuo trappi. Noniin, arvasin minä, että se... Aha, se vielä tänne asti ylettyy, okei. Okay. Aha, tuolla noin. Tuppa tänne sieltä. Tuppa tänne. Tänne näin. Ai, pakenet sä? Multa et pakene. Kamoa, se just hyppäs siihen, kun mä olin lyömässä sen viimeisen lopetusiskun. Hei, yks enää. This is mine. Aha! Oikein torju mut! Wow, ei näitä kaasuja! Yes, me voitettiin! Ha! Siitä! No, ei menny mun puolestani. 4! Mitä mä sain 4 tappoa? Pisin killstreaki 4. Mitä mä en kuulu kertaakaan? Nyt on kyllä... Historia on tehty, mä en kuulu kertaakaan mitä. Mä olin sentään 4. Mä pääsin listolle. No niin, hyvä. Viimeinkin listolla. Jee. Ja noin level 14. Ja krediittejä saatiin 1 200 tasan. Okei. Okay. Joo. Mutta enköhän mä lopetan tämän videon tähän. Mä tuun tekemään niinku nytten niinku silleen kaikista pelimuodoista yhden videon ja sitten ihan niinku randomisti sitten. En tiedä mistä pelimuodosta tulee seuraavaksi videota, mutta mä teen niistä kaikista kumminkin. Ja jättäkää kommentti, että halusitteko ne nähdä, että mä pelan tuon kampanjan, että mä tekisin sitä läpi pellu. Että halusitteko nähdä videota sitä kampanjasta. Mä en oo ite vielä pelannut sitä kertaa. Kaanenkaan on spoilantanut miltä, en oo kattonut videotakaan. Mä haluan niinku ite kokea sen kampanjan silleen. Mutta jättäkää kommentti, haluatteko nähdä kampanjasta jonkinlaisen läpi pelun. Mutta ei mulla muuta. Meikänä oli Temetsu, kiitos kun katsotte. Muistakaa painaa tykkäysnappia, jos haluatte nähdä lisää Battlefront 2. Ja se on mun puolesta sitten, moi moi!